Veikkaat sä, että Connorin lapsi tulee ottelemaan? Mitä sä spekuloit? Mä veikkaan, että ei tule ottelemaan. Koska yleensä kaikki nämä isot nimet, niin niiden lapsesta ei tule mitään. Mun nimi on Muttaki Khan ja sä katot Khan Visionia. Khan Visionissa mä haastattelen mielenkiintoisia ihmisiä ja yritän samalla oppia joka kerta jotain uutta. Paras tapa oppia on kuunnella ja kysyä. Sitä me tehdään täällä Khan Visionissa. Khan Vision. Agree to disagree. Tervetuloa tänään taas Khan Visioniin ja mulla on tänään haastateltavana Niloy Khan. Sä oot eka Khan, joka on Khan Visionissa haastateltavana. Onneksi olkoon. Kiitos. Tosiaan, Niloy, mä lyhyesti esittelen sut. Niloy on mun rakas serkku, varmaan läheisin serkku, jonka kanssa me vietän tosi paljon aikaa. Me harrastetaan kummatkin thai-nyrkkeilyä ja aloitettiin yhdessä. Ja Niloy on hullu UFC-fani. Tietää kaikki ins and outs UFC:stä ylipäätänsä. Eli tänään meidän aiheenakin on UFC. No kerro meille, tai silleen, UFC on ollut mullekin aika uusi juttu. Mä aloitin seuraavasta tyyliin viime vuoden lopussa. Niin kerro meille vähän, mikä on UFC sellaiselle henkilölle, joka ei ikinä kuunnellut tai tiedä mitään. Tietää vain, että jengi tappelee siellä, mutta what is UFC? Joo, eli tosiaankin UFC on organisaatio ja urheilun nimihän on toi vapaa-ottelu, eli MMA. Mistä toi sana UFC tulee? UFC tulee tosta sanasta Ultimate Fighting Championship. Championship, okei. Okay. Mä luulen, että se on club. Ei, se tulee siitä, että se on tavallaan niin kuin isoin organisaatio, niin kuin vapaa-otteluorganisaatio, mikä on tällä hetkellä. Ja tosi moni seuraa sitä nykyään, että nyt kun on katsellut silleen, kun mä katsoin silloin joskus 5-6 vuotta sitten aloitin katsoa. Joo. Ei kaikki edes tiennyt silloin siitä. Niin, että nyt kun huomaa, nyt kun katsoo esim. Just somessa, joo. Nyt kun katsoo somessa, niin nyt huomaa, että tosi moni on alkanut seuraa tätä. UFC. Niin etenkin UFC. Lyhyt videoit tulee tosi paljon, missä joku tiputtaa toisen tai antaa niin kuin kuristuksen. Joo, että se on tosi siisti katsoa. Ja silleen jengi on tullut nyt, nykyään jengi ja hyppii, tiedätkö, futiksesta. UFC enemmän. Siinä on ehkä, niin koska tiedätkö, mun mielestä urheilussa se, että jotain tapahtuu tosi nopeasti, se nostaa sun sykettä, vaan pelkästään katsominen. Sä näet, että siinä on tosi paljon tunteita ja niin monta. Se tunne on iso osa sitä taistelua. Futiksessa on ehkä vaan viedä pallo maaliin, mutta sitten UFC:ssä sä oot niinku mies miestä vastaan ihan erillä tasolla. Niin. Ja sitten siinä on niin paljon draamaa ja hypetys sen takana, ja sen takia se tekee siitä jotenkin paljon mehukkaampaa. Joo, ja tosi kiinnostavaa. Tosi kiinnostavaa. Silleen, että, ja sitten nykyään sä pääset katsoa suoraan niinku tollaisten championeiden elämää. Ylipäätänsä sä voit seuraa, vaikka Conor McGregor on yksi seuratumpia henkilöitä, niin jengihän katsoo niinku sen feediä jatkuvasti. Sama esim. Tossa nyrkeilymaailmassa Floyd Mayweather. Että se on silleen, niitä seurataan tosi paljon ihan niin kuin yksityiselämässäkin. Joo. Ennen vanhaan se seuraaminen oli vähän erilaista, koska sun piti ostaa näitä Sports Magazine, missä on niin haastattelu. Niin. Joku urheiluhaastattelija menisi niin kuin haastattelemaan vaikka Zlatania tai ketä tahansa, ja sitten sä sait tietää vähän niiden omasta elämästä. Mutta nykyään Instagram, periaatteessa se artisti itse pääsee kertoa sen elämästä just silleen, mitä sä haluat ottaa sen kuvan, just silleen, mitä sä haluat ihmisten nähdä sen. Joo. Et se on nyt mennyt tällaisen suuntaan. Mutta siis se on tosi niinku positiivinen homma kans siinä, että nykyään jengi on alkanut kiinnostua oikeasti enemmän tällaisiin lajiin. Et mitä esim. Just niinku 5-10 vuotta sitten porukka ei kattonut. Miksi se on sun mielestä positiivinen? Koska tuossa on kuitenkin tappelu. Kyseessä on niinku taistelu. Joo, mutta siis se on vähän niinku silleen, että jos ottaa sen niinku enemmänkin urheilulajina. Et esimerkiksi silleen, mitä mä oon niinku enemmänkin kiinnostunut. Mä oon ihan pienestä asti kyllä kiinnostunut tällaisista jutuista. Niin, me aina tapeltiin meidän kotona. Parempi hetki. Se oli silleen, minä ja sinä vastaan, sun broidi vastaan mun broidi. Niin oli niinku, se oli
Koska periaatteessa mä olin vähän vanhempi, sä olet vähän nuorempi ja sitten ne oli niinku vähän nuorempi kuin minä, mutta sitten oli vanhempi kuin sinä. Sitten me niinku tehtiin sit hyvä semmoinen jengi fight. Tag team ja sitten tapeltiin. Niin oli hyviä aikoja. Mutta siis joo, esimerkiksi mä oon alkanut, niinku, mähän on niinku tosi iso Muhammad Ali-fani. Ja sit niinku, vaikka mä en niinku seuraa nyrkkeilyä tosi paljon, mä seuraan vaan semmosia isoja nyrkkeilymatseja. Mm. Just esimerkiksi Anthony Joshuan tai Furyn tai Neil Fury. Ja tai sit Manny Pacquiao. Just niin. Tällaista Amir Khan, tällaisten, tällaisten matseja. Mä seurasin Amir Khania aika paljon. Joo, se oli se tosi nopea ja. Joo. Se oli kans semmonen, että sä katsoit sitä ja sä oot silleen, what? Nyt se tekee aina asiat vähän eri tavalla, mitä muut ei pysty tehdä. Sen takia ketään ei pärjää niille. Joo. Ja sitten sen vaimokin tosi kaunis. Amir Khan, jos sä kuuntelet tätä, muista tuoda joku päivä sun vaimo tänne. Joo, toi oli vitsi. Amir Khan, ei sun tarvitse tuoda. Näin. Joo, mutta milloin sä aloitit katsoa UFC? Koska mä muistan eka kertaa, kun mä kuulin UFC:stä, oli silloin, kun mä olin yli 10 vuotta. Internet oli vähän yleistynyt, ja pystyi katsoa tietysti niin kuin matseja. Mun oma tarina on silleen, että UFC, että mä katsoin joskus 10 vuotta, tai se mä kuulin, friendit katsoi sitä ja niin edelleen. Sitten about siinä yläasteella me katsottiin tosi paljon K1-fighteja. Ne oli hulluja, kun jengi vaan tiputti jengi. Se oli ehkä kertaa, kun mä näin, niin kuin, että miltä näyttää, kun ihminen saa niin kuin nakautin, tietysti. Siinä on vaan joku siinä, että kello, kun se lyö tai potkaisee tai silleen, että se vaan tipahtaa. Niin kuin semmoinen ultimate tappo, tiedätkö, niin kuin like, kyllä me tiedetään kumpi voitti. Ja erään tavalla oikeasti tosiaan taiteellista sillä. Ja tosi taiteellista, se ei ole helppoa tiputtaa ihmisiä ykkösellä, tiedätkö, sun pitää niin kuin osaa potkia oikein aikaa, tiedätkö, miksi oikea tekniikka. Oikea tekniikka ja niin edelleen. Niin, no mutta siihen vähän niin kuin loppuu mun tää koko niin kuin MMA:n kattomista. Sitten mä muistan Kimbo Slice tuli yhdessä vaiheessa, muistatko? Joo. Silloin kun mä olin lukiossa, niin Kimbo Slice, se on kuollut, Kela, Jävä vaan Delas. Niin tota, me oltiin katsottu jotain sellaisia, YouTube alkoi yleistyä enemmän ja enemmän, niin me katsottiin näitä videoita, missä se taisteli jotain karatetyyppiä vastaan ja niin edelleen. Kimbo Slice oli ihan hullu kokoinen. Sitten meni loput UFC:hen. Ja se teki niin. Siitä vähän se sai siis niinku tietyt ihmiset UFC:hen. Se Kimbo Slice, kun se meni UFC, kaikki tiesi silleen, että Kimbo on tuolla. Niin kuin mennään katsomaan, mikä meininki. Se oli vähän erään, niin kuin, ja semmoinen erilainen tietysti, ottelija, että jokaisella on oma persoonallisuus siellä. Esimerkiksi Conorilla on oma persoonallisuus, sitten taas Kimbo Slicella olisi oma persoonallisuus. Et se on vähän silleen, että se just tekee sen mielenkiintoisen niin kuin jutun siitä koko aiheesta. Et silleen, että sä et näe vain yhtä persoonallisuutta, että siellä on tosi monta erilaiset ihmistä ja pitää hauskaa. Toisin sanoen, sä voit nähdä niin, kuin niin erilaisia otteluita, koska kyse on, että ei ole semmoista tiettyä tekniikkaa, miten sä teet. Vaikka nyrkkeilyssä kaikki tietää, että on aika semmoinen perustekniikka. Kaikki on yksi jalka vähän edessä kuin toinen jalka. Sitten se vähän vaihtelee eri ihmisille. Mutta sitten UFC:ssä, kun sä et vaan käytä käsiä, sä käytät kyynärpäät, polvia, jalkoja. Sä otat vastustajan maahan, siinä on painielementti, siinä on lyöntielementti, niin se että siellä on niin paljon erilaisia taktiikoita, niin se tekee siitä kyllä tosi mielenkiintoista. Hei, mitä tapahtuu, jos tällainen tyyppi, vaikka niin kuin judotyyppi ja sitten vaikka karate-tyyppi taistelisi keskellä, mitä siitä tapahtuisi? Se on vähän tommoinen tyyppinen, siinä on sellainen tietty elementti, eikö se ole? Jopa painilajeissa, tiedätkö, painilajeissa on tosi monta eri painilajeissa, myös paini itsessään, sitten jujitsu. Sambo. Joo, sambo ja sitten just jotain tällaista, esimerkiksi judo, siellä judo, miten kaadetaan niin jengiä. Niin sekin on tosi kiinnostavaa katsoa MMA:ssa vapaaottelussa niin kuin kokonaisuudessa, että miten judo-tyyppi pärjää jollekin, jolla on musta vyö jujitsus, tai miten painia ja judo-tyyppi, miten ne tulee toimeen keskenään. Et siinä on tällaista niin kuin vaihtelevuutta, että se on tosi kiinnostavaa. Ja sitten esimerkiksi thai-nyrkkeilyssä yksi iso osa on clinchaa, eli niin kuin miten heittää alas heittoja. Mun mielestä se on myös niin kuin jos joka osaa niin kuin hyvin taidonkäilyä, pärjäisi hyvin myös UFC:ssä, koska jos sä näet sellaisen hyvän hetki, sä osaat ottaa jonkun jalan kiinni ja heittää vaan alas. Niin se on semmoinen, mitä toinen ei niin kuin odottanut ollenkaan. Sä odotat silleen ylhäällä, että kaikki vaan potkii, niin kuin vaihtelee niin kuin lyöntejä.
Mutta sitten miten sä otat kiinni ja sitten heität sen alas, tiedätkö? Mm. Ja sitten miten sä niin toimit alhaalla. Joo, sen jälkeen. Että sekin on ihan eri maailma. Eli periaatteessa UFC on kolme tasoa, missä sä taistelet. Kun sä aloitat, se on lyöntejä. Ja. Kuinka nopeasti sä lyöt ja kuinka hyvin sä osaat väistyä. Eiks niin? Ja sitten on se keskimmäinen taso, mikä olisi vähän niin kuin clinch. Joko heittoja tai kiinniottoja ja kaatamisia ylipäätään. Ja. Sitten on vika on the ground, kun sä oot siinä maassa, että miten sä pärjäät siellä. Ja maassa se on sama kuin, että sä taistelisit uiten, tiedätkö? Se on niin raskasta. Tosi raskasta. Paini on vaan niin hemmetin raskasta, se vaan niinku... Vie kaikki energiat. Se vie kaikki tosi energiat. Helposti, tosi nopeasti. Eikö se on silleen... Että sä voit, sun pitää osaa jopa niinku siinä painitilanteessa, sun pitää osaa käyttää sun energiaa silleen, että sä rimpuille liian nopeasti. Sun tää äly, että milloin mun kannattaa pistää vastaan liikaa ja milloin ei. Koska jos sä koko ajan pistät vastaan, niin sä vaan... Sä pystyt antamaan hyvin vastaan, mutta pienen hetken. Sun pitää tietää, milloin sun pitää antaa sitä vastaan. Niin. Ja sun pitää tietää, milloin sun pitää ottaa. Tiedätkö? Se on vähän semmoinen niin kuin tanssi. Ja jos sä et tanssi kunnolla, niin se mestari lyö sua, tiedätkö? Niin ja se on... Rankaisee sua jokaisessa kohtaa. Toinen tosi niin kuin hieno juttu, mitä tässä on, että esimerkiksi jos joku harrastaa pelkkää jiu-jitsua, pelkkä jiu-jitsu. Siellä niinku vastussa otetaan maahan, sit yritetään jotenkin saada se luovutettu, että se on silleen... Mutta sitten taas vapaaottelussa, miten se menee, että vastussa otetaan maahan, niin siellä se, joka ottaa toisen maahan, se hän pystyy myös lyödä, niinku, lyödä siellä maassa olevaa ottelijaa. Että esimerkiksi pelkäs jiu-jitsu tai painissa ei pysty lyödä toista ottelijaa. Et se on puhdas paini, mutta vapaaottelupaino on tälleen vähän erilaiset. Sä voit heittää kyynärpäin, nyrkkei, maassa oleva pystyy heittämään. Että se on vähän silleen, että siitä se on pikkasen erilainen silleen. Ihan niin, että sä voit periaatteessa... Niin, että sä voit käyttää eri tekniikoita, niin siinä tulee aina eri ratkaisuja, tiedätkö? Koska jos sä et saisi lyödä, niin periaatteessa sun pitäisi silloin vaan... Se on paljon helpompaa sille, joka sua vastaa. Niin, totta kai. Koska sit kun sä yrität niin kuin, pitää vastaan ja toinen niin kuin lyö sua ja takoo sua vailla vasaralla tietysti päähän, niin... Niin, siis ei oikealla vasaralla, mutta siis nyrkille, että se tuntuu niin kuin, että lyö sua vasaralla päähän. Miten sä päädyit tuohon? Mistä sä kuulit ekaa kertaa UFC? Mä tiedetään, että me molemmat tullaan kuitenkin sellaisista perheistä, että meidän himassa ei hirveästi UFC katsota, tiedätkö? Tullaan tosi uskonnollisista perheistä. Mitä kautta sä kuulit UFC:stä? No, se oli vähän niin kuin silleen, että mä oon joskus, se oli silleen, että joskus ala-asteella mä oon välillä silloin tällöin tullut silmään, mutta ei tullut, en mä silleen kiinnostunut kauheasti. Ala-asteella mä olin enemmänkin futisäjiä, että seurasin enemmän futista. Ja sitten yläasteella yhtäkkiä jotenkin mä päädyin katsoa Anderson Silvan matsia. Siitä se alkoi. Miten mä näin, miten Anderson Silva tanssii siellä vastustajien kanssa. Okay, sitten mä kiinnostuin tosi paljon. Sitten mä olin silleen, että kuka tämä vastustaja on. Mä katsoin hän vastustajan nimeä, sitten mä etin netistä. Sitten mä katsoin hänen edellisiä vastustajia, sitten Anderson Silvan edellisiä vastustajia. Sitten siinä tuli vähän niinku... Sitten sä aloit niin kuin mennä siihen koko maailmaan ylipäätänsä. Missä sä katsoit? Oliko se YouTubessa? Joo, perus YouTubessa. Anderson Silva. No jos joku pistää UFC ja Anderson Silva, niin Anderson Silva on se tyyppi, joka on tumma ihanen. Se ei hirveä tumma, mutta vähän... Brasilialainen. No, brasilialainen. About, ehkä vähän tummempi kuin me, tai meidän ihoväri. Sillä on yleensä keltaiset shortsit, eikö? Joo. Ja sitä kutsutaan Spider Anderson Silva. Joo. Miksi sitä kutsutaan Spider? No, jos... Mä älisin heti miksi, kun mä katsoin, miten se tappelee. Joo. Siis se on silleen, että sit on vaikea selittää, mutta jos itse katsoo Anderson Silvan ottelut, niin suosittelen oikeasti, kannattaa katsoa. Niin siitä vasta huomaa, että miten Anderson Silva tulee kehän sisälle, miten Anderson Silva poistuu sieltä. Joo. Tai sitten esimerkiksi, kun Anderson Silva juhlii niin voittoaan, niin miten hän juhlii. Kaikissa näissä näkyy jotenkin se... Se luo sitä persoonallisuutta ylipäätään siihen. Mä sanoisin, että sitä kutsutaan spideriksi sen takia, koska se potkaisee silleen, että se näyttää ihan niin kuin se potku olisi
hämähäkki potkais, mikä potkaisis, joka on sitä niin oudolta, mutta siis se näyttää, se, ja se miten se liikkuu, tiedätkö, jos olette nähneet niin hämähäkkiä, niin hän liikkuu silleen tosi nopeasti, silleen tiedätkö, niin kuin, näyttää ihan niin kuin ne teleporttaa. Ja. Tämä kaveri on ihan samanlainen, se liikkuu niin kuin hämähäkki, se liikkuu niin kuin jokaiseen suuntaan samalla tavalla, tiedätkö, sillä on semmoinen etäisyys, se voi olla ihan missä tahansa tässä tämän ringin sisällä, tiedätkö. Eikö sillä ole vähän semmoinen, silleen niin kuin, oho, mä en tiedä, että toi pystyy mennä tonnekin, tiedätkö. Koska yleensä sekin tekee hyvän taistelijan siitä, että kun sä sparraat niin, tai ottelet, niin tota, miten paljon sä osaat käyttää sitä tilaa hyödyksi? Miten sä näet, että mitä kaikkea sun keho pystyy tehdä? Yeah. Ja, minne, ja laskee periaatteessa, että okei, jos mä menen tässä kaksi askelta taaksepäin, missä mä oon? Ja sitten koordinaatiokyky. Ja mä muistan, kun me sparrattiin, muistan, että yhdessä vaiheessa mä tein silleen, että mä oon tälleen, että mä menin vähän niin kuin etuviistoon, yeah. Niin sit sä niinku kadotit, koska sä oletit, että mä teen joko tonne tai tänne, ja sit mä menin tänne, mut sit se olikin vielä edes, ja sit mä olin paljon lähempänä sua lyömässä, yeah. Niin toi niinku, on kuinka tärkeä liikkuminen, yeah. On. Ja se on niinku Anderson Silvalla, niinku se liikkuvuus on kokonaisuudessa silleen tosi täydellinen, tosi hyvä. Tosi se väistää ihan edeskin niinku lyöntejä. Yeah. Et varsinkin kun nuorempana, kun mä aloitin katsoa, silloin Anderson Silva oli vielä niinku siellä ton middleweightin toi mestari siellä, champi, niin siellä kun mä katsoin hänen vanhoja otteluita ja sitten seuraaviin otteluita, niin siellä mä huomasin, miten niinku Anderson Silva oli oikeasti tosi tarkat refleksit. Tosi hyvän refleksien takia hänellä oli tosi hyvä liikkuvuus kanssa, tiedätkö, se pystyi liikkumaan heti. Heti kun näki jotain, niin pystyi liikkumaan sieltä pois. Millaisia painoluokkia UFC on? Sä puhuit tuossa niin kuin Anderson Silvassa, että se on middleweight. Yeah. Mä en kyllä osaa noita yhtään suomeksi. Mä katson tai noita commentators tai tällaisia juontoja. Onko se juontoja? Ei, selostaja. Niin, mä en katso selostusta niin kuin suomeksi, mä katson englanniksi. Niin sen takia noi termit ei ole ehkä niin tuttuja mulle, mutta mitä on toi middleweight? Tai mitä painoluokki on? Aloitetaan vaikka ihan ylhäältä. Ihan ylhäältä, okei. Okay, no. Siellä painavin painoluokka on toi heavyweight. Se on niinku max, mitä voi olla. Onko siinä joku raja, muistatko? Mä en muista. No, mutta siinä on varmaan siinä, joku raja. Joo, mutta siinä on tosi se, tosi niinku iso se painoväli, missä voi olla. Ja. Se on tyyli, että alkaen tästä ja sitten se jatkuu melkein loputtomiin. Yes. Et se on niinku se painavin sarja siellä ja niiden ottelut, niinku heavyweightien ottelut, ottelut on oikeasti tosi kiva katsoa. Se on silleen, että yksi nyrkki, niin toinen kaatuu, toinen nyrkki, toinen kaatuu. No ihan niinku kaksi eläintä, tiedätkö, norsu vastaan karhu, tiedätkö, like what's gonna happen when you put norsu vastaan karhu? Se on vähän niinku silleen, että se ei ole kukaan ehti eka. Joo. Niin se voittaa. Niin, että se joka on nopea, siis siinkin on oma taktiikka, mutta sä pelät sitä ihan eri tavalla, tiedätkö? Tai ne ottelut on ihan erilaisia. Se on joku hyvä tyyppi, joka ottelee sieltä, tai kuuluisa. Se on Brock Lesnar. Kuuluisin on varmaan just toi Brock Lesnar. Kai tunnettu varmaan just tosta showpainista. Niin. Se kaveri on yksi eläin. Tosi iso äijä, tosi iso kaveri. Ne ei testaa sen steroidin käyttöön. Joo, siis ennen ei testattu, mutta sit kun tässä nyt tää kiristyy enemmän toi laki, niin sitten niinku, ei Brock on jäänyt viimeisistä otteluista melkein joka otteluista kiinni steroideista. Se on semmoinen juttu, mitä Brock oikeasti käyttää. Ja kaikki sen tietää, jopa se tyyppi, joka niinku, ennen kuin se ottaa sen testin, se on silleen, miksi me tehdään tätä Brockolla? Se on vähän niin kuin sellaista. Sitten se vaan katsoo, no katsotaan, jos mä jää kiinni, niin sit voisi otella. Mä veikkaan, että sillä se ajatustapa on tollainen. Anyway, sit mikä tämän jälkeen? Tämän jälkeen on toi light heavyweight. Et siellä on just niinku, se on niinku tokaks painavin, ja siellä on just, kuuluisin varmaan just toi John Jones. Joo. Sekin on jäänyt steroidi jotain käytössä. Joo, jostain huumeista tässä parin vuoden sisällä niinku vuoden takaa. Sillä on kyllä aika raffi tarina. Joo, et se miten jäänyt kiinni, miten se mennyt alaspäin hänen uraan. Mut siis tosi niinku talented, niin kuin tosi fiksu ja viisas ja silleen, niin kuin, että osasi oikeasti tapella, tyyli paras ottelija. Niin... Se osasi tapella, mutta ei ehkä kaikki asiat elämässä. Se oli vähän silleen, että otti John Jones on ottanut tosi paljon vaikutuksia tuossa Anderson Silvasta.
John Jones on itse joskus sanonut, että Anderson Silva on vähän niin kuin hänen mentori. Et, ja joskus mä muistan, joskus oli puheet, että et jos laitettaisiin Anderson Silva vs. John Jones tällaista ottelua, superfightia, ollaan haluttu. Mutta sitten John Jones ei, niin kuin molemmat oli silleen kavereet, hyviä kavereet, ja sitten John Jones oli silleen, että Anderson Silva on vähän niin kuin mun mentori ja tälleen. Et niin, että mä pystyn. Niin. Että se meni vähän silleen, että se oli vaan puhe, pelkkä puhe, mutta siis sitä ei koskaan tapahtunut. Mutta toisaalta se olisi kyllä tosi kiinnostavaa nähdä, että miten se olisi mennyt. Koska Anderson Silva on itse otellut joskus joitakin light heavyweightteja vastaan. Et, ja voittanut. Tuossa esimerkiksi voittanut eka rundi yksi light heavyweight. Mä en muista nyt nimeä, mutta voittanut eka rundi knockoutilla. Siksi olisi tosi kiinnostavaa katsoa, että silloin kun Anderson Silva oli vielä nuori, miten olisi pärjännyt. Mutta oli heavyweight, light heavyweight, sitten on mikä? Sitten on toi middleweight. Ja siinä middleweightissa on toi Anderson Silva. Joo, että varmaan kuuluisin middleweight. Okay. Ja varmaan paras middleweight tähän mennessä, mikä on ollut. Entäs toi light heavyweight, onko paras niin kuin John Jones? On joo, no siis tosiaankin John Jones on, ei ole yhtään tappio. Tämä on yksi, niin kuin, hänen rekordissa on yksi tappio, mutta sekään ei ollut hänen niin kuin, mitenkään. Syytä. Se oli hänen syy, mutta ei ollut. Disqualified. Niin, se oli silleen, että antoi niin kuin, vääränlaisia lyöntejä vastustajalle. Mm. Ja se on silleen, että UFC, että esimerkiksi jos mä ottelisin sua vastaan ja jos mä antaisin jonkun väärän lyönnin, esimerkiksi semmoinen sääntö on, jos polvi on maassa. Jos toinen on maassa, niin ei saa antaa polvea. Ei vaan, jos polvi, jos se on vastustajan polvi tai käsi on maassa, koskettaa maata, niin sillä hänen päät ei saa potkia. Okay. Tai sitten jos esimerkiksi vastustaja on maassa, niin sillä ei saa antaa tätä käytkyä. Niin, näin päin. John Jones teki just ton kyynärpään jutun ja sitten vastustaja ei enää pystynyt otella jollankaan. Siinä ottelussa. Niin, kova isku. Joo, että tuossa UFC:ssä on jonkinlaiset säännöt. Ei saa niinku, työntää sormiin silmiin. Joo, ei. Eikä suuhun, eikä nenään, eikä korvaan. Joo, tai sitten ei saa pitää häkistä kiinni. Jotkut esimerkiksi pitää häkistä kiinni, että yrittää ottaa maahan. Sitten toinen pitää nopeasti häkistä kiinni. Niin sekään ei ole sallittu siellä. Että on joitakin semmoisia sääntöjä. Ei se nyt niin paha ole ottelukossa. Niin. Mutta tuosta tulee mieleen kanssa, että mä katsoin yhden videon, missä niinku kerrottiin faktoja John Jonesista ja tälleen. Niin silloin oli silleen, että kun se lyö sellaisia, en mä tiedä tekeekö se tahalteen tai ei, mutta se lyö silleen, että sen sormet, niinku se käsi on suora. Joo, ei vaan, siis se on silleen, että se ei lyö silleen, vaan jotkut on silleen, että pitää kättä tälleen, että se niinku tavallaan mittaa vastustajan reachia, ja mittaa omaa reachia, että missä reachissa mun pitää olla, missä etäisyydessä mun pitää olla. Mm. Siksi pitää käden tälleen, jolloin se sormi on siellä auki. Mm. Ja sitten kun vastustaja tulee vähän eteen, niin sitten se sormi osuu vahingossa silmään. Niin. Mutta se on John Jonesille enemmän tapahtunut, ja siis se on kuulissa just tästä jutusta kanssa. Niin, toi on ehkä semmoinen tietynlainen tekniikka, eikö se ole? Ja sit, kun sillä on niin isot sormet, tietysti se niinku peittää, niinku jos se pitäisi tälleen, niin sä et näkisi mitään, että missä mä oon. Niin totta kai mä voin tulla vaikka tuolta takaa vasemmalta tai oikealta, niin, tai mitä mä teenkään, niin sulla on paljon pienempi ikkuna nähdä, mitä tapahtuu oikeasti. Et se oli vähän niinku, mut se oli niinku, ettei John Jones niinku lyönyt ikin silleen. Niinku, yleensä kaikki tollaset eye pokeit, niinku silmän, sormet osuu silmään, että ne on yleensä vahinko, ettei ei ne ottelijat ole oikeasti siellä niin likaisia. No en mä tiedä, varmasti on joku. Kyllä voi olla, mutta siis niinku en mä tiedä. Siis kun katsoo vaan jotain niin draamoja, mitä tulee, niin on silleen, että okei, joku oikeasti pihastoista aika paljon, että niin se ei ole vaan show. Niin. No joo, sekin on totta. Mutta anyway, mennään nämä weight classit läpi ja sitten joku champion sieltä. Ja. Me oltiin nyt middle classissa ja middle classin jälkeen on, nyt on uusi middle classin champion, joka oli Anderson Silvaa vastaan. Onko se middleweight? Middleweight. Vaan siis se ei ole champion, mutta se on Israel Adesania, mutta hän ei ole champion vieläkään, että oli vaan contender. Okay. Perusotteli Anderson Silva vastaan ja sitten toi ottelu vähän niin kuin takas hänelle sen championship-ottelun champion vastaan, että se oli vähän niin kuin semmoinen ottelu. Mutta siis middleweightin champion, nykyinen champion toi Robert. Mä en muista minkä mulla on, Hawaii tai jostain Australiasta, mä en edes muista mistä. Okei, joo. Mut siis hän on nykyinen toi
middleweight champ, ja hänen piti otella tuossa, kun Anderson Silva otteli Israelin vastaan, niin hänen piti otella Kelvin Gastelumi vastaan, se oli niinku se championship fight. Mutta sitten hänellä tuli joku sairaus tuli siinä ennen ottelu edellinen päivä, jolloin se ottelu peruttiin. Tämä on myös tosi yleistä vuosissa, että jollain menee joku lihas repee tai polvi murtuu tai jotain tällaista. Et se on semmoinen juttu, mutta sitä tuon Anderson Silvan ottelu siirrettiin joku pääotteluksi sinne. Et se oli myös tosi hyvä ottelu. Suosittelen oikeastaan, kannattaa katsoa se ottelu. Mielenkiintoinen. Se oli tosi mielenkiintoinen. Se oli tosi entertaining, tosi viihdyttävä ottelu. Mites toi seuraava paino sen jälkeen? Middleweight sitten on light heavyweight? Ei, light heavyweight on just heavyweightin jälkeen. Sitten on middleweight ja sitten on toi... Lightweight? Ei lightweight, vaan welterweight. Welterweight. Joo. Se on niinku se seuraava. Ja siellä on niinku, siellä varmaan niinku kuuluisin ottelija on toi GSP. GSP, joka just itse asiassa pari päivää, onko se eilen tai toissapäivänä? Se oli tossa toissapäivän muistaakseni. Joo, eläkkeessä. Se kaveri on kyllä, se näyttää niin hyvältä, se näyttää sellaiselta Sparta-taistelijalta. Se on human warrior, tiedätkö mä meinaan? Et jotkut niistä ei niin hyvässä, kun näytä niin hyvältä, niin kuin lihakset tai silleen, että niillä on ehkä tosi hyvä stamina ja tälleen, että jaksaa tehdä asioita, mutta sitten toi oli niin kuin kaveri näytti siltä, että se pystyy kimpoa seinästä. Joo, siis jos oikeasti GSPin Instagramin seuraa, niin siellä huomaa heti, että kaveri on tyyli joka päivä salilla ja tekee kaikenlaista liikuntaa, että ei ole vaan salilla, että tekee erilaista liikuntaa joka päivä. Mä oon nähnyt jopa jotain videoita. Se on tosi iloisen näköinen kaveri. Mä tykkään siitä. Tosi niinku humble ja tosi nöyrä. Mä oon joskus nähnyt jotain treenejä, että menee veden alle, nostaa painoa, uimaa. Ei vitsi, muutenkin mennä nyt lähtee salille suoraan. Tämän haastattelun jälkeen voisi mennä salille. Alright, sitten mikä on sen jälkeen? Welterweightin jälkeen? Sen jälkeen on just toi lightweight. Se on just nykyään toi Conor, sit Khabib. Eli Khabib... Mitä se sukunimi? Khabib Nurmagomedov, jotenkin tolleen. Khabib Nurmagomedov. Se on tosi hauskan näköistä. Se on hauskan kuulosta, kun jenkit niin lausuu näitä. Niin Khabib on nykyään niin kuin the boss siellä. Ja ennen sitä se tunnettiin, että se oli Conorin. Tai Conor tuli vielä alemmasta painoluokasta, eikö tullut? Joo, Conor oli ennen tuossa höyhenpainosarjassa, eli just tuossa featherweightissa. Itse asiassa höyhen painosarja on ainoa suomenkielinen niin kuin painosarja, mitä mä tiedän suomeksi. Koska tämä kuulostaa niin hauskalta. Joo. Siis niin kuin Conor oli ennen tuossa höyhen painosarjassa, mutta sieltä niin kuin voitti sen höyhen painosarjan mestaruuden, jolloin siirtyi sen jälkeen lightweightiin, missä Khabib on nyt. Niin, eli siellä varmaan tunnettu on just nämä Khabib ja Conor, nämä kaksi kaveria on tunnettu lightweightteja. Ja molemmat on oikeasti omalla tavalla niin kuin... Legendoi. Joo, että molemmat on tehnyt nimensä itsellään. Ja jotenkin se on tosi hauskaa, että UFC:ssä luulisi, että kaikki kiinnostaisi raskas sarja kaikista eniten. Mutta kaikista eniten ottelut, mitä katsotaan, on ehkä tuon höyhen sarja ja... Siis nykyään tyyli katsotumpi sarjoja mun mielestä just toi lightweight, kun se on niinku kiinnostavin sarja tällä hetkellä. Kaikki ne draamat, mitä siellä on. Ja kaikki nämä uudet äijät, jotka niinku nämä uudet ihmiset, jotka nyt seuraa. Uusi niinku sukupolvi. Ja uusi sukupolvi ja tälleen, jotka nyt aloitti seuraa. Niinku etenkin UFC. Niin just tuli Conor ja Khabibin kautta. Jos silleen katsoo, että just tuli Conor ja Khabibin kautta. Miksi sä luulet, että on silleen, että ihmiset katsoo näitä sarjoja eniten? Mulla on teoria siihen. Siis mun mielestä just sen takia, että tässä sarjassa on enemmän draamaa, tässä niinku painoluokassa on enemmän draamailua. Ja siis niinku siellä on Conor on yksi niinku kiinnostavimmista henkilöistä. Se on silleen... Se on niinku Kim Kardashian niinku UFC, että kaikki haluaa tietää, mitä se elämässä tapahtuu. Se on silleen, että ne, jotka rakastaa sitä, ne katsoo sen ottelut, ja jotka vihaa sitä, nekin katsoo sen ottelut. Ne haluaa nähdä, että se hävii. Se on silleen. Siksi on niinku esimerkiksi Conor ja Khabibin ottelu oli isoin ottelu.
harjoitellut tähän mennessä. Mm. Sitä ennen hän oli tossa just tossa heavyweightissa, Brock Lesnar. Brock Lesnar oli ennen niinku UFC:n vähän niinku nykyinen Conor. Mm. Voidaan sanoa silleen, että et hän toi rahaa UFC:lle. Sen takia niitä ei kiinnostanut katsoa sen steroidileveleitä, että vaan tekee rahaa. Ja se on silleen, että tiiätsä, Brock Lesnar oli silleen, että siihen aikaan Brock Lesnar toi niitä katsojia, niin kuin ne, jotka on nykyään tosi pitkään UFC-faneja. Niin tavallaan vanhoja show wrestlingin faneja. Ja tavallaan Brock Lesnar toi ne tähän, tähän maailmaan. Et se oli silleen, että nykyään se on Conor. Ja siksi niin kuin jengi katsoo lightweightia tosi paljon. Ennen katsottiin tosi paljon heavyweightia. Kaikki halusi katsoa Brock Lesnarin otteluja. Mm. Sitten yhdessä vaiheessa oli toi middleweight, kun Anderson Silva oli tosi iso hitti. Niin, se oli myös sitä YouTube-aikaa silloin, kun YouTube alkoi niin kuin yleistyä. Ihmiset katsoi enemmän, niin sitten näki aina niitä Anderson Silva. Mäkin olen nähnyt ennen kuin mä aloitin niin kuin katsoa tässä viime vuoden lopussa, niin ennen sitä mä tiesin, että Anderson Silva. Tai en tiennyt ehkä sitä nimeä, mutta mä olen nähnyt ton tappelun. Koska se on niin erikoinen, kun tappelee. Se on silleen, että niin kuin silloin kun Anderson Silva oli hänen parhaimmissa ajoissa, niin silloin Anderson Silva, mä muistan, miten hän tanssii kesken ottelut. Se oli perus silleen, että oli tosi nöyrä kaveri, mutta sitten kun meni ottelee, niin silloin, tiedätkö, se on tavallaan show, tiedätkö, jengi tulee katsoa. Se on vähän niin kuin sirkus, mitä me halutaan nähdä. Sirkushuupia. Ja se on silleen, että mitä hauskempi siitä ottelusta tulee, sen enemmän jengi tykkäisi. Niin sitten Anderson Silva piti siitä huolen, että puhui siellä ottelijan kanssa ja sitten tanssi siellä. Se pisti sen niinku, se antoi sen sydämen sille koko hommalle. Mutta se mitä mä tykkään Anderson Silvasta, että Anderson Silva on silleen itse sanonut joskus, että et se ei tee mitään näitä, niinku totta kai rahan takia, mutta se tekee enemmän sitä tämän takia, koska se rakastaa, Anderson Silva oikeasti rakastaa tätä lajia. Ja se on nyt, eikö se ole vanhempia tyyppejä, jotka vieläkin harrastaa tota, tai niinku ottelee? Joo, siis kella Anderson Silva on nyt joku 42-43, tässä tuli 38-40-kymppisen jengi menee eläkkeelle tuossa lajissa, mutta Anderson Silva oli sille, että ei mä haluun jatkaa, mä haluun jatkaa. Ja nyt sä oot jo tosi nuorta ottelija vastaan. Mutta hei taas se, että miksi toi Conorin ja Khabibin se painosarja, eli lightweight, miksi on niin mielenkiintoinen ja featherweight? Onko se niin, että siellä on tosi paljon draamaa, siellä on tällaisia ihmisiä, jotka niinku pystyvät käyttämään sosiaalista mediaa tosi hyvin hyväksi ja kaikkea tällaisia. Mutta mä veikkaan, että siinä on myös muitkin syyt. Yksi on, että ne on meidän kokoisia, normaali ihmisen kokoisia. Lightweight-tyypit on tosi, eli jos on vähän laihempi tai pienempi tyyppi, jossa bodaat, niin susta voi tulla Khabibin Conorin painoinen. Tiedätkö, vaikka sä et ole pitkä, mutta silleen, että sä voit oikeasti olla siinä painossa, se ei ole niin painava. Muistatko, mikä painoluokka se oli? Onko se joku 65? Höyhensarja ja toi lightweight. Höyhenpainosarja. Se on toi, höyhenpainosarja on muistaakseni 65 ja lightweight oli joku 70. Joo, 70. Niin se on suuri osa ihmisistä, semmoiset normaali terveelliset ihmiset on siitä luokasta. Niin toi on ehkä myös yksi syy, että hei, mäkin voisin treenaa, koska joku ehkä näyttää yhtä hyvä kuntoiselta, että hei, mä oon yhtä hyvässä kunnossa kuin Conor. Ja se on sellaisia tyyppejä, jengi käy enemmän salilla. Niin mä veikkaan, että toi on ehkä myös silleen, että hei, toi näyttää just sellaiselta niin kuin minä, että niin kuin, toi olisi mahdollista. Luuletko, että tuolla on siis joku sellainen connection? Joo, siis nyt kun sä sanoit, mä en ole muuten ikinä ajatellut tolleen, että nyt kun sä sanoit, niin toi on oikeasti sille semi-totta. Siis oikeastaan tosi totta silleen. Se on more relatable. Mä pystyn niinku samaistumaan siihen. Tuo on mun kokoinen, tuo on mun näköinen. Khabib, sulla on parta ja Conorilla on parta. Tiiotsä. Kyllä mä niinku saan vaikutteita tuosta. Conorilla on tosi hyvä tyyli, mä tykkään. Vaikka mä tykkään siitä niinku taistelijasta, mutta kun mun täytyy sanoa, että se on osaa markkinoida ja sillä on niinku hyvä meininki meneillään. Mun mielestä se menee vähän yli joskus. Ei, mutta oli oikeasti totta. Siis mä en ole ikinä oikeastaan ajatellut tolleen. Tosi hyvä pointti mun mielestä. Et suurin osa ihmisistä osaa sit relatea. On siitä samaa painoluokkaa. Samaa kokoa silleen, että hei, noi on niin isoja, tiiä, että se heavyweight, jos katsoo, tuntuu, että ei ole tässä mainossa. Niin, että on jättiläisiä, tiiä. Ja siinä on myös sekin, että mitä pienempi se painoluokka on, mun mielestä sitä kiinnostavampi se on. Joo, että se on paljon nopeampi ja sitten se kestää, ottelu kestää enemmän. Joo, se on paljon niinku taktisempi. Sun pitää olla oikeasti tekniikkaa niinku lyödä. Silloin näkee, koska isot tyypit, vaikka ne lyö huonosti, ne sattuu tosi paljon. Mutta sitten pienet tyypit, jos ne osaa lyödä oikein, niin
sieltä tulee sellaisia voimia, mitä sä et oikeasti ole kuvitellut näiden ihmisistä. Ei, mutta se on oikeasti kaikki, nämä kaikki painosarjat on silleen, että eräällä tavalla, omalla tavalla kaikki kiinnostavia. Esimerkiksi heavyweightit, niin kuin mä mainitsin silloin, että se on silleen, että se on tosi kiinnostavaa nähdä, että miten se päättyy. Ja sitten tuossa pienissä painoluokissa on silleen, että jengi on silleen, että siellä on enemmän tekniikkaa ja taitoa. Enemmän taiturimaista se on toiminta. Tai kuka on sun lempi tyyppi, jos sä joutuisit niinku fanittaa yhtä tyyppiä? Mä tiedän, että jokaisessa, toi on hyvä periaatteessa UFC:ssä, että sä voit jokaisessa omasta luokasta niinku valita silleen, että okei, no heavyweightissa mä tykkään tästä tyypistä, middleweightissa mä tykkään tästä tyypistä, bantamweightissa mä tykkään tästä tyypistä, että se on featherweightissa mä tykkään tästä. Niin mikä olisi sun, jos otetaan kaikki koko UFC, niin ketä sä fanittaisit eniten? Jos sä joutuisit valita yhden tyypin, jonka sä haluaisit? Tämä oli oikeastaan tosi vaikea kysymys. Joo. Sanotaan, että kaikki olisi niinku samalla sarjalla ja ketä tahansa voisi tapella ketä tahansa. Joo. Mä tiedän, kenet mä ottaisin. Mä ottaisin Khabibin. Jos mä sanoisin, että joku pitäisi puolustaa mua, mä ottaisin, että Khabib, tuu tänne, bro. Tiedät? Khabib Nurmagomedov. Nurmagomedov. Just se. No siis mä itse... Spasiva, se antaisi. Spasiva, tiedät, se antaisi mua. Ei, mutta siis mä itse, niin kuin, mä oikeasti rakastan Khabibia tosi paljon. Et se on yksi niistä äijistä, josta mä tykkään. Mutta siis jos mun pitäisi valita oikeasti yksi, jota mä fanittaisin, niin mun mielestä se olisi puhtaasti Anderson Silva. Koska se on se, jonka kautta mä tulin, mä katoin UFC:t ja sen mä niin kuin fanitin sitä tosi pitkään. Sen silloin kun se oli vielä champi, mä muistan. Mm. Nää tuli tosi hullu. Mä muistan, mä aina heräsin, katsoin. Silloin, tiedätkö, kun Suomen aikana on tosi aikaisin, yli 5 aikaa tulee se main eventti. Joo, päätaistelu. Niin sit mä olin silleen, että joskus mä olin silleen, että hei, kun oli Anderson Silva match, mä olin silleen, että jos mä nukun nyt, mä herään kyvältä. Niin sit menin nukkuu suoraan vaan 5-6 jälkeen sen matchin jälkeen. Mä olin koko yö hereillä, mä katsoin sitä matchia. Tosi jännittävä katto. Ja tosi niinku, mun mielestä niinku paras niinku, kiinnostavin henkilö UFC:ssä, taistoo. Ottelutyyli ja kaikki noin. Niin. Sä saat kaikista eniten kiksejä sillä. Joo. Okei. Okay. Mä ajattelin, että joko sulla olisi Anderson Silva, Khabib tai GSP. Nää on varmaan sun lempityyppi. Joo. No, no, niin kuin ehdottomasti niin kuin kolme. Jos saa valita kolme, niin nää kolme. Ja ainoa näistä, okei, okay, mä en tiedä monta kertaa Anderson Silva on hävinnyt. GSP on hävinnyt kerran. Khabib ei hävinnyt kertaakaan. Ottelu. Sillä on 20, onko se nyt 29 ottelu? 27. 27 ottelu ja se kertaa vähän. Se on muuten tosi iso juttu. Kellaan vapaa. Ketään muu ei ole pystynyt noin pitkään. Niin. Paitsi toi siis... John Johnsonilla on enemmän otteluja. Ei, Khabibilla on enemmän otteluja. On vai? Joo. Jones oli tosi pitkään pois niin kuin omien ongelmien takia. Tämäkin on tosi pitkä tarina, mutta niin, Khabibilla on 27. John Johnsonilla on paljonkaan silloin, jos on 21-22 tyyliä. Okei. Okay. Joo, niin, sillä oli se homma. Yeah. Mutta Anderson Silva, onko se monta kertaa hävinnyt? No tässä lähiaikoina on hävinnyt. Joo, nyt kun se on paljon vanhempi. Joo, mutta siis kuinka monta hävinnyt? Se on, kun se oli niinku priimassa tai sillä johti sitä. Niin. No siis... Middleweightia niin paljon. Anderson Silvähän on niinku, tyyli yksi niinku, pisimmistä voittoistriikeistä. Okay. UFC:ssä. Mutta siis kyllä ennen kuin Anderson Silva tuli UFC:hän, niin ennen sitä Anderson Silva on joku yksi tai kaksi häviötappio, mä en muista. Mut siis niin, kun siis Anderson Silva, sit kun tuli UFC:hän, niin sit oli tosi pitkään niin kuin undefeated, tiedätkö? Ja sit kun toi Chris Weidman, toinen middleweight-ottelija, otteli Anderson Silvaa vastaan. Siinkin ottelussa, jos sä katsot sitä eka ottelua, kannattaa katsoa se. Se on silleen, että Anderson Silva pelleilee siellä, tanssii siellä. Sitten se on silleen, että hei, tuu lyö mua, tee tätä, miksi sä et tee tuota. Silleen, että sitten huomaa heti, miten Anderson Silva, mutta se leikki siellä tosi paljon, ihan liikaa. Ja sitten se sai turpaa. Sitten yhtäkkiä yksi nyrkki osui ja sitten se kaatui ja sitten se oli siinä. Tämä niinku... on niinku niin semmoinen, niinku, että ei tois, jos sä teet noin, niin be sure, että ketään ei osu suhun. Mutta siis Anderson Silva oli semmoinen, että koko sen uran aikana se on tehnyt tolleen. Se ei ole kertaakaan kukaan ei osunut tolleen. Mutta joku päivä tulee, jolloin sinun ottaa vähän tosissaan elämä, tiedätkö? Se oli silleen, se oli niinku kesken tanssi. Se näytti tosi huonolta, että se kesken kaverin tanssi ja knockout. Ja se oli siinä.
Sitten, mut tiedätkö, Dana White näki sen, tiedätkö, kaikki oli silleen, että äijä pelleili, se sai turpiin. Dana White antoi heti ton rematchin. Mm. Ja sitten se rematchin Anderson Silva hävisi, mutta se oli silleen, että Anderson Silva potkasi Chris Weidmanin jalkaa, jolloin Chris Weidman silleen tsekkasi sen potkun, tiedätkö, sille puolusti sen potkun. Ja sitten Anderson Silva luu meni silleen kahtiin poikki. Ah, se on se, että mä oon nähnyt ton klipin. Siis tosi ällöttävän näköinen. Se on ihan sika ällöttävän näköinen. Siinä näkee heti, miten se taittuu se jalka. Se vaan niinku naps, tiedät, se napsahtaa siitä. Sä oot sillä, oh man. Ja sen jälkeen mä voin sanoa, että sen jälkeen Anderson Silva ei ole enää sama. Niin, mutta silti Anderson Silva haluaa otella, koska se rakastaa. Ja se tekee hyviä otteluita. Ei se ole semmoinen, niin kuin, että ketä tahansa voi... Jos sä et ole niinku tarkkana, niin voi olla, että se voittaakin sun. Niin. Et siinä on aina chanssi, että se voi voittaa. Mun mielestä UFC on myös semmoinen, että jokainen matsi on ihan erilainen. Tiedätkö, että se alkaa jotenkin ja sitten se päättyy jo ihan jo toisella tavalla. Tunnettu matsi on esimerkiksi tuo Nate Diaz ja Conor. Kummatkin noi ottelut on tosi mielenkiintoisia. Ja vaikka mun mielestä se toka, mä oon sitä mieltä, että no okei, tää on ehkä semmoinen biased opinion, mä en tykkää Conorista niin paljon. Niin. Koska mun mielestä se leso on vähän liikaa, tietysti mä oon sillä, no mut mä tykkään sen tyylistä tälleen, tietysti mun mielestä se on hyvä, että ottelee. Silloin heikkouksia, niin kuin kaikilla otteleilla on mitään heikkouksia. Mut siitä on tullut tosi hidas, niin kuin hitaampi ja hitaampi. Mä en tiedä, onko toi niinku, miten se tekee sen vapaa-ajalta, että se chillaat se liikaa, juokse liikaa tai jotain, tietysti, mut musta tuntuu, että siitä on tullut vähän hidas. Niin, tai sitten. Se ei ole vaikin saanut noin kova vastustaja, tiedätkö? Se on totta. Se on silleen, koska jos katsoo, että Conor McGregor on oikeasti paljon isompi kuin nämä höyhen painosarjan tyypit siellä, ottelijat siellä, niin jos katsoo silleen... Sillä on enemmän voimaa. Se on, mun mielestä Conor on semmoinen niin kuin voiman nostaja. Että se nostaa kerran tosi kovaa, se lyö sua kerran tosi kovaa ja se tiput. Mutta jos sä osaat kestää sen ja sit sä oot silleen, no katsotaan monta kertaa sä teet sen. Tiedätkö, sitten sä vaan väsyt, koska se antaa kuitenkin tosi kovaa se, niin kuin, ja se mikään joke on siinä, tiedätkö, sen lyönnithän on tosi tunnettu. Ja sitten kun ne ländää oikea aikaa, se on silleen, se on siinä loppu. Mutta siis niin kuin Conor on silleen, että se oli paljon isompi kuin nämä featherweightit, niin Conor oli niin kuin ihan luonnollisesti toi... Ylivoimakkaampi. Niin, ja siis niin kuin, sehän niin kuin, mun mielestä se kuului alusta asti tuonne lightweightiin, että sen olisi pitänyt mennä sinne, mutta siis totta kai... Conor halusi otella siellä, niin mikä siinä? Se oli se pikku tyyppi, joka niinku piti tosi paljon ääntä. Se kävelee, joku yrittää tietysti, kätellä sitä, läpsii sen kättä, se riehuu vaan, se on kunnon riehuja. Se on kunnon niinku luokan kiusaaja, Mut siis oikeesti... Mä vihasin sitä. Mä oon aina vihannut kiusaajia. Se on just semmonen kiusaaja. Hähähä! Mä tapan sut! Eiks niin? Mut siis Conorin lapsuus, niin kun sehän on oikeesti tosi rankkaa. Oli tosi rankkaa. Joo, et mut se oli silti, tosi Conor. Se voi olla tolle ihmiselle. Niin, totta kai. Niin ihan, mä en tiedä, mitä sulla on tapahtunut lapsuudessa, mutta et se voi olla noin ilkeä. Mä oon ite sitä mieltä, mutta toisaalta on niitä ihmisiä, jotka tykkää siitä. Niin, toisaalta jotkut taas sanoo, mä ymmärrän niiden pointtia, että hei, sä haluu tehdä business, sä haluu saada enemmän rahaa. Ja sama se mitä esim. Brock Lesnar takia sit. Niin, Conor McGregor halusi tehdä omalla tavalla rahaa silleen. Niin kuin. Ja sehän oikeasti toimii, sen taktiikka se oikeasti toimii, kukaan ei voi kieltää sitä. Niin, ja sitten monesti on tullut matseja, missä on vaan niin kuin saanut niin vihaseksi ne taistelijat, että sen takia ne taistelijat tekee jotain virheitä. Joo, sehän on suurin niin kuin, virhe, niin kuin, sille, mitä voi tapahtua silleen, että ottelijalla on tullut jotain niin kuin, tiedätkö, emotionalia henkilökohtaisella, joka ei pysty otella silleen, niin kuin oman taktiikan mukaan, silleen, miten valmentaja on opettanut. Mut siis sellaisia virheitä on tapahtunut, mutta siis Conorin yksi taktiikka. Mutta siis mun mielestä siinä iso juttu on se, että se tekee kaikki bisneksin takia. Mutta siis se, mitä esim. Habib ja Conorin ottelun aika ennen ottelua tapahtui, niin sehän oli oikeastaan tosi semmoinen. Niin... Se oli isoin draama, mitä UFC:ssä on tapahtunut. Joo, ja kaikki muut, mä kuuntelin haastatteluita niin kuin Joe Roganin podcastista, missä niin kuin muut ottelijat puhuu, jotain championit vaikka heavyweightista tai... light heavyweightissa, niin sinne on silleen, että hei, mun pitäisi saada enemmän huomiota kuin Conor, mutta Conor saa koko ajan enemmän huomiota. Ne on tosi vihaisia sen, tiedätkö? Miksi toi saa noin paljon huomiota, kun mekin ollaan tehty yhtä vaikeita asioita, tiedätkö?
Mutta Connor, miten se tekee sen? Se ei ole mitä sä teet, vaan miten sä teet, bro. Se on siitä. Se erottaa sut niinku muista maalikoista itsestä. Silleen, toi on tähti. Toi ei tullut tänne, että se tekee niinku huonoa duunia, paskaduunia, mitä me tehdään. Vaan toi loistaa tuolla ylhäällä ja me katsotaan sitä. Ja meille tulee hyvä olo. Se on Sean oikeastaan. Connor on just sellainen kaveri. Mut siis niin. Siis Connor osaa oikeasti niinku tehdä business kunnolla ja hoitaa homman silleen, että et yli Connorin palkalla ei tarvitse enää edes yli otella. Se mitä Connor tienas Floyd Mayweather. Se ei pysty käyttää sitä niinku sen elämän aikana loppuun, ellei se niinku pystytä ne yhdellä kerralla johonkin koettaan. Se syö hyvin, sanotaanko näin, se syö hyvin. Connorille syntyy toinen lapsi. Joo. Silloin tosi mielenkiintoista, kun se, niinku on, se tuo sen omaa lasta myös julki niinku sen Instagramissa. Aika moni julkiset ei halua kuitenkaan tuoda tai exposea niille lapsille tai perheelle. Mutta Connor on yksi niistä, josta sä huomaat koko ajan. Ja se tekee myös siitä paljon henkilökohtaisemman, että se antaa katsojat tulla sen elämään. Ja se on, se on kuitenkin niin rohkea, että se ei pelkää mitään. Sä oot UFC-taistelija, että niinku suuri osa noista ei pelkää mitään. Itsevarmoja. No on niin itsevarmoja, että sinne tulee joku leijona, tiiotsä, niin pitää vaan kuristaa se leijona. Se on sille, let's go, tiiotsä. Niin toi tekee niinku kannoja siitä jutusta, että se paljon niinku viihtyisemmän katsoa sen elämää ja sitä, että mitä se tekee. Veikkaat sä, että Connorin lapsi tulee ottelemaan? Mitä sä spekuloit? No veikkaan, että ei tuu ottelemaan. Koska yleensä kaikki nämä isot nimet, niin niiden lapsesta ei tule mitään. Toi kuulostaa pahalta. No, en mä tiedä, onko se aina niin? Mut suurimmaksi osaksi. Kato sinne Muhammad Ali. Kato Floyd Mayweather. Okei, Muhammad Alilla on Leila Ali. Se oli aika kova ottelee kans. No ja, kaikki, ja se on oikeasti aika tunnettu. Sekin totta. Se on silleen, että se chance on, mun mielestä mistä sä puhut on siitä, että siinä on chance. Että joko susta tulee iso nimi, ei ehkä niin iso nimi kuin sun faija, mutta silti iso nimi. Mutta silti sulla on aina sun faija, joka kaikki muistaa aikaksi. Se on niin ärsyttävää siitä. Yeah. Tai sit susta tulee loseri, tai ei tule mitään nimeä. Tiedätkö? Siinä on aina se kaksi chance, ettei siinä ole mitään muuta vaihtoehtoa. Mutta mä näin, kun tiedätkö, Connorin lapsi niin oli hakkaamassa pädeä kanssa. Yeah. Sanoin, se oli tosi hyvä. Mä olin silleen, damn, jos musta tulee faija, mä pystyn oman lapsen viereen. Tiedätkö? Tuu tänne lapsi, kuuntele. Mä oon paha paikka. Jos mun tulee tyttölapsi, mä pistän se oikeesti johonkin jujutsuun tai nyrkkeilyyn samaan aikaan. Tällaiselle kuuntele. Itse puolustus. Pojat ei ole hyviä. Joskus ne voi yrittää tulla tekemään asioita, niin silloin sä kerrot, että missä on kaikkia paikat. Mun mielestä. Niin, me aloitettiin taistelu tai toi tai nyrkkeily. No, mikä sai sut siihen tai nyrkkeilyyn kiinnostumaan tai silleen? No, se on kyllä puhtaasti se, että mä oon seurannut tosi pitkään UFC-vapauttelu. Niin. Se oli niin. Mikä rooli sun mielestä thai-nyrkkeilyllä on UFC:ssä? Se on mun mielestä tosi iso rooli thai-nyrkkeilyllä. Mm. Se on silleen tyyli varmaan isoin, että sä käytät kaikki jalkoja, polvia, kyynärpäitä, nyrkkiä, sä käytät kaikki. Ja mun mielestä niinku, se on niinku mun mielestä silleen, niinku, että jos joku ottelija, sillä on tosi hyvät hainyrkeilytaustaa ja sitten sillä on myös joku musta jujitsus, niin se pärjää tosi pitkälle. Nämä kaksi, niinku, kaksi laji, jos sillä jollakin on niinku ihan täydellistä, niin se kyllä menee tosi pitkälle sille. Jos me katsotaan nyt silleen, että kaikki nämä champit, just Anderson Silva, sekin on hainyrkeilyäjiä. Tosi vahvat hainyrkeily. Mielestäni hainyrkeily on ollut semmoinen laji, mikä ei saanut niin paljon huomiota. Yeah. Paitsi lähiaikoina nyt se on yleistynyt. Yeah. Ja se on tosi cool, ne shortsit on tosi cool, se swagga, mikä niillä on tosi cool. Se on tosi semmoinen niinku, semmoinen tosi niinku käytännöllinen. Yeah, yeah. Se on tosi silleen, niinku, että älä tee mitään turhia liikkeitä. Tee se, mitä sä teet, ja tee se hyvin, ja let's go, lähdetään pois. Joo, että se on silleen, että jos sä nyt kung fu, tiedätkö, ne niinku tanssii, heittää niitä jalkoja tälleen. Sitten sä oot silleen, että mikä ton pointti on, käytä turhaa energiaa, tiedätkö. Sitten esimerkiksi nyrkkeilyys just, että siellä käytetään vaan käsiä. Nyrkkeily on tosi kova laji. Se on. Se on tosi kova laji. Mutta siis mä tykkään olla enemmän silleen, että mä pystyn käyttämään myös jalkoja, polvia, käsiä ja tälleen. Et
Että se on sille mun mielestä se lisää takia. Sen monimuotoisuutta, se lisää, miten sä pystyt tapella. Joo. Jolloin vastustaja ei pysty heti eka niin lukea susta, että minkä movies sä aiot tehdä nyt seuraavaksi. Jos sä osaat tosi paljon kaikkea, tiedätkö? Niin se on se kikka siinä mun mielestä. Tiedätkö, karate on tosi hyvä kans, mutta... No okei, kickboxing on... Mun mielestä jos ei olisi... Jos mä en tietäisi taimiukkeellista, niin mä saisin kickboxing seuraavaksi. Onko se sama mieltä? Joo, se olisi... Ja ne on aika lähellä toisia, tiedätkö? Näitä potkitaan aika paljon ja lyödään. Se on silleen... Karate on vähän niin kuin semmoinen itämainen versio kickboxingista, joo. Tiedätkö? Mut siinkin on silleen, niin kuin, miksi pidät sun käsi täällä, tiedätkö? Mut se on enemmänkin silleen taidelaji, tiedätkö? Silleen... Niin. GSP:hän on karate tausta. Karate tausta ja... Niin. Mun mielestä silleen karate on semmoinen, että se toimii tosi hyvin, jos se toinen ei tiedä, mitä tapella. Tiedätkö? Niin kyllä sä sit pystyt niinku hakkaamaan sen, koska sä tiedät jo, miten lyödä. Koska kyllähän ne lyönnit on oikein, mutta se sitten, niinku, että miten se toimii silleen... Nyt joku karate-tyyppi voi ottaa, kun on tietty butthurt tästä asiasta, mutta ei ole mitään, bro. Ei, mutta karate on oikeastaan siistiä. Se on hyvä, on se parempi niinku harrastaa sitä kuin mitään. Et mietin, että joskus voisi kyllä tehdä jotain, käydä karateen alkeiskurssia. Voisi oikeasti, ei paha idea, koska siitä sä saat, niinku, jos se niinku taistelijana se avartaa sua, että miten voi tapella. Ja musta tuntuu, että aika moni käy isteruaisessa. Mikä sen tyypin on? Tony Ferguson esimerkiksi, se niin kuin, tosi kova myös lightweightissa, niin ja. Sehän käy erilaisia treenejä, se tekee vähän outoja treenejä. Mutta se tekee siitä niin kuin, tosi... Sitten Conorilla oli se yksi valmentaja, joka näytti sellaisia erikoisliikkeitä. Joo, sen... Sellaiset vähän jooga-tyyppiset liikkeet. Mä en muista sen nimeä. Ja mikä on ponytailista kutsutaan. Nate Diaz kutsui sitä ponytailiksi. niin... En tiedä, mutta kannattaa vähän jotenkin olla. Mutta siis se on kyllä tosi semmoinen artsilaji, tiedätkö? Joo, ja kung fu. Onhan liike tosi hienoja, mutta oikeassa elämässä... Niin, että miten käytännöllistä se on. Niin mun mielestä se on just silleen, että nyrkkeily, thai-nyrkkeily, potkunyrkkeily, ne on silleen käytännönläheisempi laji. Mutta jujutsu on kans tosi kova. Ja jujutsu tekee niiden painiosan tekee siitä niinku periaatteessa paljon vaarallisemman kuin esimerkiksi hainyrkkeily. Tiedätkö? Koska UFC:hän alkoi siitä, että pistettiin kaikkia näitä tyyppejä, niin siellä aina huomattiin, että jiu-jitsu-kaverit, Brasilian jiu-jitsu-kaverit, ne vaan pisti jengi, ne solmi jengi jalat ja kädet yhteessä sille tossa. Niin. Se on siihen aikaan, jos katsotaan, siihen aikaan jengi ei tietänyt. Gracie. Joo, jos sä katsot sen ekojottelut. Oh my god, sillä oli outoja asentoja, mutta ne vaan pisti jengiä nippuun. Ja sit sillä oli aina se jyytsy takki päällä, ja se vyö. mä ajattelin, niin että mä halusin myös oppia jyytsyä. Tai silleen niin tyyliin. Mä en tiedä, nyt kun me käytiin me thai-boxingin alkeiskurssia läpi, olisi hyvä niin jatkaa sitä, mutta mä halusin myös niin käydä jyytsyä. Painiminen on niin paljon kivempaa kuin sparraaminen, tiedätkö? Niin. Tai se sparraaminenkin on kiva, mutta siinä aina menee jotain. Ihan sama painit sä tai lyöt sä toisiin, mutta lyömisessä voi mennä aina joku niin pieleen. Tiedätkö, se voi mennä. Mutta painimisessa hyvin harva. Et jos sä oot vähän varovainen, kun sä painit, niin sä voit pysyä vielä kunnossa. Mm. Se voi jopa avaa sun paikkoja oudon tavalla. Mut sit... No, aloitetaan. Ei siinä mitään, me voidaan sit sparraa. Sparraa sitäkin. Ja. Niin, sit voidaan vetää kunnolla niin kuin UFC et siihen, et kaikkea. Mm. Miten itse, niin mitä mieltä sä oot? Haluut sä otella? Otellaan missä? Niin kuin UFC:stä jossain. Ah, no siis sehän olisi tosi iso, iso juttu. Siis, kyllä kaikki haluaa otella totta kai siellä, mutta siis niin kuin... Kuin käytännöllisesti se on. Me vasta aloitettiin ja tälleen, tiedätkö, siis... No, katsotaan. Katsotaan, mitä tästä tulee. Niin. Eli joku päivä me nähdään sut sit ottelemassa. Toivottavasti. Toivottavasti, katsotaan. Olis kyllä siistiä. Mä kelasin, että en mä tiedä. Ottelu on tosi pelottavaa. Oikeesti se on tosi pelottavaa, kun se mietit. Mä katsoin, GSP kertoi siitä, että... Kuinka niin kuin paljon se pelkää sitä tilannetta. Mitä tahansa voi tapahtua siellä, tiedätkö? Periaatteessa ei niin kuin ihmiset kuole, mutta ne voi menehtyä siinä ihan helposti.
niin en tiedä, miksi sä haluat mennä tällaiseen tilanteeseen? Oletko sekopää? Ei vaan, siis se olisi oikeasti tosi siistiä. Siis kun me ollaan esimerkiksi sparrattu, niin siinä tulee mieleen silleen, että hei, jos mä olisin pikkasen parempi vielä, sitten menisin ottelemaan. Mutta siis katsotaan, mitä tässä tulee. Et ehkä menottelee, ehkä en. Mutta sparra osa on vähän kiva, että voi ottaa vähän rennommin, ei tarvitse ottaa niin kovaa. Joo. Mutta siis katsotaan. Et... No, UFC, mitä seuraavaksi? Mitä on semmoinen seuraava iso matsi tälle vuodelle? Tai seuraavaksi on toi John Jonesin matsi itse asiassa. Mun mielestä yksi isoimmista, mitä tulee olemaan. John Jones on se, joka middleweightissa. Ei, vaan light heavyweight. Light heavyweight, joo. Se, joka oli Gustafsson. Niin John Jones vs. toi Anthony Smith. Anthony Smith, okei. Okay. Mä en tiedä hirveästi. Joo, vähän Anthony Smith. Mutta siis Anthony Smith, hänellä on tosi paljon otteluita takana. Et tosi nuori ottelija, tai on melkein yli sama ikäinen kuin John Jones, molemmat tosi nuoria. Joo. Ja se on siinä tosi niin kuin, silleen, kokemus, hänellä on tosi paljon enemmän kokemus kuin John Jonesilla. Elikkä tuplasti enemmän otteluita kuin Jonesilla. Koska Jones oli se ongelma. Joo, ja tällöin. Mutta siis jotkut on enemmän aktiivisia, jotkut ottelee 4-5 kertaa vuodessa. Okei. Okay. Mutta siis katsotaan, mitä siitä tulee. Et, ja sitten kumminkin John Joneskin tosi kova ottelija, yksi lempareista. Niinku tosi kovan luokan ottelija ja niinku tyyli John Jonesilla on niinku parhaat tekniikat tähän mennessä. Et tosi niinku semmonen, että osaa niinku olla tosi hyvin kaikissa tilanteissa. Et tosi hyvä painitausta, tosi hyvä seisten ottelee. Ei ole missään mitään vikaa. Et katsotaan mitä siitä tulee. Luuletko, että Khabib ja Conorilla tulee rematchi? En mä usko. Mä en muuten usko. Mä en usko, että tulisi nyt heti. Kumminkin molemmat sai suspension. Conor sai 6 kuukauden kiellon ja Khabibhan sai sen 9 kuukauden kiellon. Mut silti jos 9 kuukautta tässä, niin joulun periaatteessa voisi jo otella kummatkin. Mut siis en mä usko. Mä veikkaan jotenkin, siis nythän tehdään toi lightweight interim championship. Eli jos se champion on tosi pitkään poissa, jolloin tehdään semmoinen väliaikais champi. Että se ei ole niinku oikea champ, mutta siis niinku heti kun se oikea champi tulee takaisin, niin silloin se, jolloin se väliaikais vyö, niin ottelee häntä vastaan. Niin nythän toi tehtiin jo. Mun mielestä se on jo nyt finaali, että toi Max Holloway, eli nykyinen höyhenpainosarjan champi vs. toi Dustin Poirier, lightweightis. Heillä pidetään tuo interim ottelu, eli väliaikaisottelu. Lähteekö se sitten pois, että kun suspension lähtee Khabibilta vai kuinka? No siis, ai siis se interim vyö, ei, se jää heille. Mutta siis kun Khabib tulee, niin sitten Khabibin pitää otella häntä vastaan, jolla on se väliaikaisvyö. Okei, niin mä veikkaan, että Khabib tulee takaisin ton takia. Joo, ei siis... Sä haluu olla kuitenkin... Sä haluat, että ihmiset muistaa sen championin. Joo. Et se on semmoinen, että tässäkin tulee tosi kiinnostava matsi, koska Max Holloway tulee featherweightista ylös, ottelee interim väliaikaiset vyöt varten. Ja sitten katsotaan, jos Max Holloway voittaa, niin sit Max Holloway ottelee sit seuraavaksi Khabibia vastaan, jos Khabib tulee takaisin. Ja sitkin tulee tosi kiinnostava matsi. Et katsotaan nyt, mitä tapahtuu. Khabibhan alusi niinku tosi paljon otella GSP:t vastaan. Joo. GSP lähti. Joo. Et se oli vähän semmonen, että Khabib halusi, GSP halusi kans, mutta sit UFC:llä oli jotain ongelmia, että ne ei halunnut. Dana White ei halunnut, niin jotain tollas tapahtui, niin sitä ei enää tapahtunut, mutta siis katsotaan. Yes. No mut hei, me ollaan meidän haastattelun loppupäässä ja mä kelasin, että mulla on muutama kysymys täällä luntaan vähän se. Ja mä kysyn sulta, vastaat miten haluat. Right. No eka kysymys on sellainen, että Apple vai Android? Apple. Miksi? Koska mulla on iPhone. Joo. No joo. Mä tykkään Applen läppäreistä, ne on tosi hyviä, mutta mä tykkään Android-käyttöjärjestelmässä.
Miksi sä tykkäät iPhoneista? Mielestäni se on paljon helpompi käyttää ja tosi semmoinen simppeli, yksinkertainen. No, siitä. Ei kaikki voi olla aina oikeassa. Näin. Toinen kysymys on, että Khabib vai GSP, kumpi on sulle tärkeämpi champion? No, varmaan Khabib. Khabib. Joo. Okei. Okay. Jos tuossa olisi Anderson Silva, hyvä, että mä kysyn GSP. Mä Anderson Silva on se kuitenkin fanitat enemmän. Yeah. Okei, okay. Seuraava kysymys. Sambo tai Jiu-Jitsu? Jiu-Jitsu. Miksi? Mun mielestä se on enemmän silleen, että sä yrität niinku jotenkin saada sen luovuttaa, vastuussa ja luovuttaa. Ja Jiu-Jitsu on silleen, että sä oot niinku ihan sama, että sä selälteen vai missä asennossa oot, sä pystyt silti niinku lähteä pois sen, niin. Jos sä osaat pelaa oikein. Okei, okay. No jos sä saisit päättää, että sä teet lentomatka jonnekin tai road trip, kumman sä valitsisit? Varmaan road trip. Miksi? Se on vaan silleen paljon, eikö se ole paljon parempi silleen, että ei ole lentokoneessa kiinni, ei pääse minnekään. Niin, se on totta. Road tripissä sit sä pääset aina syömään jonnekin, niin. Sä voit etsiä jotain safkamestoa, sä pääset kuuntelemaan musaa yhdessä, että ja jos on niinku siisti auto ja silleen tilava, niin vitsi meidän pitää mennä kyllä road tripin jonnekin. Kiertelee Suomen metsiä. Alright, farkut vai verkkarit? Verkkarit totta kai. No, mä tiesin heti, että sä sanot verkkarit, sä aina hengät verkkareissa. Miksi tykkäät hengää verkkareissa? Se on sama kuin ei olisi housuit, tiiäksä. Tuntuu okay, niin chillilta. Jätä vaan siihen. Okei, okay, seuraava kysymys. Adidas vai Nike? Mä oon nähnyt, että sä käytät kumpaakin. Miksi Adidas? Mä en tiedä. Se on paljon, mun mielestä Adidas on varmaan paljon coolimpi, siistimpi. Musta tuntuu, että on muuttunut, että ennen Nike oli vähän mun mielestä. Niin kuin kuulin, että toi voi olla ihan vaan mun oma käsitys siitä. Entä mä vaan filan Adidasesta. Okay. Joo. Kyllä niillä on hieno kenki. Siis kyllä Nike on tosi hyvä. Mun mielestä kyllä tosi. No on about yhtä hyviä, eikö se ole? Että ei pysty silleen sanoa, että se on vain eri tuote. Niin kuin. Samanlainen kysymys, kun sä kysyt mut, että Khabib vai Anderson Silva, tiedätkö? Niin, niin. No, ne on erilaisia.